kääk. Se on kesäloma viimeinen päivä. Sehän me vietetään komiasti Suomen vanhimmassa kaupunkissa, Turkuses. Täällä Turussahan järjestetään tänään Turku Custom Show Skanssin kauppakeskuksessa, 4. kerroksessa, pysäköintitasolla. Mennään vähän katsomaan, kuin hienoa kalustoa sinne oikein tullut. Ja ainakin ennen muinoin siellä oli myöskin paljon rakennettuja fillareita. Saas nähdä, vieläkö niitä tehdään jossain. Ollaan Skanssi parkkipaikalla. Käkkylläkin ohjattiin tänne yläkertaan parkkiin, että älä sinne jätä, että tuo suoraan tän yläkertaan. Ja täällähän on muitakin näitä jenkkejä. Sitten vaikea pilvi pime. Mä just vaan voidaan tulla, että mä oon tänne vaan maailmassa.
Kustannusjouta järjestää taho Kiertokanki ry. Elikkä Anoi, Primer Magazine, Channel Records, Janne Kutja Design, Petri Ruusunen, Jari Aart, elikkä Jari Kedonperä. Kiitos ja oikein paljon kaikille tukijoille ja yhteistyökumppaneille. Siirrymme palkintojen jakoon. Ja näin Timo Pekkarinen numerolla 601 polkupyörien ensimmäinen palkinto. Luokassa palkitaan numerolla 401 Harley Davidson Drag Bike. Seuraavaksi Bopper palkittu. Hän palkittu numerolla 301 Jukka Haapala, Harley Davidson, rautapaan. Ja prätkissä vielä custom-luokka. Siellä palkittu Vasitähtinen Suzuki numerolla 809 custom-moottoripyörien palkittu. Ja Pasitähtisen jälkeen siirrymme autot-luokkaan. Hot Rod-luokan palkittu. Ford Tourer 32 Juha Kulmala ja Hot Rod-luokan palkittu. Custom-luokassa palkinnon saa voittaja. Palkitaan Hot Rod 100 Pasi Savia Ford COE numerolla 201 Mika Kosonen Ford 37 Tomo Hocktown. Oikein paljon onnea kaikille palkituille ja ennen kaikkea vielä erittäin paljon onnea ja menestystä Kiertokanki ry:lle. Annetaan paikka hyvin. Mutta oikein paljon kiitoksia edelleen ja viikkokää vielä. Annetaan paikka ja kuulemme.
Tämmönen oli Turku Custom Show 2024 nyt meikäläisen silmillä nähtynä. Täällähän olisi varmasti ollut paljon katteltavaa, jos tänne olisi heti alkamisen aikaa tullut. Mutta nähtävää tuli silti, vaikka ja kuinka. Se on moro!